Minä olin juuri Muumipeikon kanssa, mutta nyt minä olen aivan yksin. Minä en tiedä minne hän jäi. Mutta minä keksin, voisitteko te auttaa minua, jos minä lasken 3 ja sitten huudamme kaikki kovaan ääneen, että Muumipeikko, niin ehkä hän sitten tulee tänne. Sopiiko? Hienoa. Niin, 1, 2, 3. Muumipeikko! No siellähän sinä olet. Niin, nyt me voimme aloittaa aamukarusellin. Tiedättekö te, mitä aamukarusellissa tehdään? No aamukarusellissa jumpataan. Niin, Muumipeikko, haluatko sinä ensin keksiä jonkun jumppaliikkeen? Jumpatkaa sitten kaikki meidän kanssa. Ja tällainen venytys näin. Niin, sitten minun jumppaliike voisi olla tällainen, että kurotetaan taivaisiin ja sitten varpaisiin ja korkealle ja sitten alas. Hienoa. Onko jollakin teillä jotakin venytystä tai jumppaliikettä? Ai sinulla? No kerro. Tällainen hyppy ylös. Näin korkealle. Hienoa. Onko jotakin muita jumppaliikkeitä siellä? Yhdellä jalalla näin. Ja toisellakin näin. Hienoa. Entä Nipsu, onko sinulla jokin jumppaliike? Tällainen tähtiliike näin. Hienoa. Entä Muumimamma, onko sinulla joku venytysliike? Tällainen suuri kurkotus. Hienoa. Mutta Muumipeikko, minua kyllä edelleen väsyttää. Väsyttääkö sinuakin? Kyllä, meitä väsyttää edelleen. Mutta mitä silloin oikein voisi tehdä, kun väsyttää? Onko teillä jotakin ajatuksia? No mitä voi tehdä, kun väsyttää? Ai nukkua, mutta minä juuri heräsin, en minä nyt halua mennä takaisin nukkumaan. Sehän olisi aivan tylsää. Onko jotakin muita ajatuksia siellä? Niin, no musiikkia tietysti. Ja ehkä myös niin tanssia. Kyllä. Haluaisitteko te tanssia meidän kanssamme? En minä oikein kuullut. Haluatteko te tanssia meidän kanssamme? Ai, loistavaa. Niin, tämä on sellainen tanssi, jossa lähdetään sellaiselle retkelle, niin voisimme käydä hieman liikkeitä läpi. Niin, tässä juostaan ja pompitaan näin, tällä tavalla. Ja sitten tässä tulee vastaan myös tällainen tie, joka on oikein kiemurteleva näin. Niin, ja sitten täällä on aurinko, joka paistaa näin. Ja sitten täällä kuuluu myös kutitella koveria tällä tavalla. Niin, ja sitten tällä retkellä pitää myös tutkia tällä tavalla. Noin, ja toiseen suuntaan. Noin. Ja sitten täällä tulee myös salaisuuksia, joilla pitää olla aivan hiljaa näin. Sitten täällä matkan varrella tulee myös muita asioita, mutta voitte sitten katsoa minulta ja Muumipeikolta mallia. Oletteko te valmiita? Hienoa. Ja musiikkia, maestro. Hienoa. Ja sitten ympäri. Ja tie. Ja kutitellaan kaveria. Tutkitaan. Ja salaisuus. Ja sitten silitellään sammalta. Hienoa. Ja matka jatkuu. Ja ympäri.
sitten taputellaan kiviä tällä tavalla. Niin. Taputellaan ystävien kanssa. Hienoa. Ja matka jatkuu. Hienoa. Ja ympäri. Sinne voi kohdella jatkamassa. Tutkitaan. Tässä on mulle mamma. Anna kahvia. Ja sitten hymistellään. Hymistellään niin kovaa, että noitakin kuulee. Hienoa. Ja matka jatkuu. Ja ympäri. Anteeksi. Salaisuuksia. Ja sitten piiloutetaan. Ja matka jatkuu. Ja vielä ympäri. Ja loppuasento. Hienoa. Hienosti tanssitte kaikki mukana. Muumipeikko, väsyttääkö sinua vielä? En mitään. No ei minuakaan väsytä. Väsyttääkö teitä? Ei. Oletteko te valmiita tähän seikkailupäivään? Ai hienoa. Minä ja Muumipeikko tulemme aivan pian takaisin. Hei sitten ja kiitos tästä aamukarusellista. Nyt mennään etsiä haikea. Mennään.